Tuomas Ollila, sinä saavut KTP:stä tänne Tampereelle ja Ilvekseen, mutta et ole Kotkan poikaa ilman siipiä, vaan olet aito Stadin kundi. Kyllä, se pitää paikkansa. Käpylän pallon kasvatti ja sitten sieltä klubiin. Mitäs muistoja jää sieltä pääkaupunkiseudusta vielä? No hyvät muistot, että oli hyvää valmennusta ja opin paljon. Ja, että tosi hyvät muistot ja niinku, muistelen kyllä hyvällä niinku jo pitkään. Kolme edellistä kautta mennyt nyt ykkösessä. Onko se nyt tullut pelattua ikään kuin läpi? No kyllä vähän sellainen olo, että, niinku, että siellä on tullut pelattua ihan tarpeeksi, että pakko päästä vähän kovempiin peleihin ja Veikkausliigaa sitä. Sinulle jäi tämä kausi vähän kesken, tuli pieni vamma siinä. Onko se jo ohitse? Joo, se on aika lailla ohitse. Sitten kun kausi starttaa, niin sitten sit on ihan täysin kunnossa. Sitten ollaan kunnossa kyllä. Siellä Kotkassa on nyt ollut ilon aihe, että joukkue nousi Veikkausliigaan. Menikö juhlimissa kovinkin pitkään? Meni siinä pari päivää, mutta kyllä, että oli hieno vuosi Kotkassa ja jäi hyvät muistot siitä. Mutta oli aika siirtyä kyllä sieltäkin eteenpäin nyt, että kyllä. Mitkä sitten sinun vahvuudet jalkapalloilijana on? No, hyvä vasen jalka, sitten ehkä tämmöinen nopeus ja ketteryys ja sitten sellainen periksi antamattomuus, että kyllä mä niinku annan kaikkeni siellä kentällä. Ja kun katsoo sinun tilastoja, niin siellä näkyy myöskin niin maaleja kuin syöttöjäkin, niin ilmeisesti olet aika vahva kahden suunnan pelaaja. Joo, kyllä mä molempiin suuntiin painan aika paljon hommia, että hyökkäyksiin osallistuin kyllä tosi paljon ja niinku sitä kautta niitä tehoja tuli viime kaudella, toivottavasti tälläkin kaudella tulee. Sinä olet kanssa nuori ja lupaava jalkapalloilija, siellä löytyy poikien maajoukkuepelejä taustalla. Mikä sai sinut valitsemaan juuri Ilveksen? No mä mietin sitä vähän aikaa, mutta kyllä Ilves heti alusta asti tuntui niinku hyvältä niinku vaihtoehdolta. Ja mä oon nähnyt sen, että täällä on paljon nuoria pelaajia, paljon pelannut ja tähtenyt eteenpäin kanssa. Et kyllä mä uskon, että tämä on niinku oikein hyvä vaihtoehto niinku tulevaisuuden kannalta. Oliko Ilveksen valmennus sinulle mitenkään entuudestaan tuttu? Nimeltä joo, mutta en tuntenut, ei ole mua valmentanut, että ei sinänsä. Osaatko yhtään odottaa tai aavistaa siitä, että mikä sinua täällä Tampereella odottaa? Kyllä mä uskon, että mä osaan. Että kyllä mä vähän tosta joltain kavereet kuullut ja näin, että kyllä mä uskon vähän, mutta tietenkin mä näen sitten, kun treenit alkaa. Millä tavoitteella lähdetään tulevaan kauteen? No ehdottomasti kovat tavoitteet, että ei tänne tullut niinku mitään muille antamaan, että niinku avauksen paikka ja sitä kautta hyviä suorituksia ja tehoja sun muuta, että kyllä tässä niinku kovat on tavoitteet. Selvä, kiitoksia ja tsemppiä kauteen. Kiitos paljon.